perkele!
Jumalauta! Vittu. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Ootko sinä kuunnellut sitä kaajo-ohjelmata tuolta radiosta, kun on kyllä ihan jonni joutavata sekki ukon höpöttäminen siellä, kun että muista syyvä, ettei tule nälkä, mutta se nälkä tullaan silti, että kukaan Tuomassakin nyt kehtoo kuunnella, mutta ilmeisesti silläkin nyt on joku kuuntelija kuuntelussa, kun joka viikko se silti tullaan uudestaan se sama ohjelma, niin on tämä kyllä. No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei. Ah, no ehto möllykkätä sinullekin. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
ehto möllykkätä sinullekin. Joo, nähdään tuosta. Morjes. Tervetuloa te... Eikö sinä tässä vaan olitkin? Kyllä minä ennen vanha itsekin olen kyllä melekonen kalamies. Mä en muista, kun 60-luvun vai joko se on 70-luvua. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen.